mä nyt sit oikeesti maro. Jaa, vaan mitä mä pelaan. Jaa, ei. Mua ei oikeesti kiinnosta lainkaan se. Top 20. Ei, kun sen horssi pitää mennä. Pelaaks Helma? Onks Helman online? Koska sekin on vaan muutaman pinnan edellä. Siellä on morssia kurattaa. Onlines. Eli Helman ei pelaa. Ei. Periaatteessa mua akku tiputtaa Helman top 20. Ei sitä varmaan kiinnosta pätkääkään. No kunhan joukot tiputa. Mutta mä en pysty pelaamaan sitä 7 reissiä huomenna aamulla. Kai Moros pelaa tuota Marauderi. Joo. Siitä helppo rank 1 overalla mulle. Ja sitten se on sulle tokaima. Mulla tippu 2 käden miakka, jos on kiinnostaa. Joo, anna vaan. Mä lähden sooloilemaan. Tosi helppo Exile, jos kiinnostaa. Ah, tässä on, mulla on Helman ja tota... Älä vedä sooloilla. Okei. Mä voitan taidallikin sille. Nyt mä vaan expaan vai? Tehtä vain tiepäin. Mä käyn venduttaa heti, mä tapoin tuot pari Exilea. Mulla on 2 random iron ringiä, haluukko? No sinisiä. Yhden vois ottaa. Raden. Tähän on plus 1 gold. Siellä oli attacks piisiin iron ring. Joo, mulla on nyt plus 1 gold tota setre. Silloin helppo painaa. Kato sen, onko sulla jossain tota Septreä myynnissä tai jotain, jos sä oot. Jos sulla on, niin olis kiva saa semmonen. Nyt mulla on vaan 1. No, mä menen takas towniin. Joo, voit tulla tähän mun instaan vaan ja tradee mun sit vaikka. Ei mulla oo kyllä scrolleja. Mä voin antaa, mä tuun towniin just. Ei se vittu, mun pitää varmaan kattoo mun itelläkin. No, mulla on itsellä täällä, ei tarvi. Okay. Ai saatana! Joo, tää oli tämmönen jäykki. Mä menin takaisin omaa. Tuo lightning on paha. Ja mä menin näköjään johonkin sun vanhaan.
kai sitä vois oikeesti mitään koittaa päästä eteenpäin. Täytyis saada se totemi mahdollisimman nopeasti. Mulla ei ole TP tällä hetkellä, mutta mä koitan tota... Vittu! Kuoli. Saatana. Tää oli bad track. Rip. Ei kai siinä. Reroll. Mä koitan nyt kärrää sut nopeesti tonne. Pääset helpman. Eikö toi morssin ohi? Se just tippu Rareston ja se mä aloin iduttaa sitä, niin tuli kärrä. Ei tää inivii ku kerkeet. Mulla on TP, jos haluat tulla tänne mummat plätsiin. Kuulitko? No mä en oo taunis vielä. No mä en tehty TP tohon silleen, että se on siinä ekan glyffin kohdalla. No, mulla on nää kaikki glyffit on tässä ihan vieressä sit. Ja täällä on sitten tota Rare Jade Hatchetti täällä jossain välissä kanssa. Tiputin sulle. Tuu tänne, niin saat nääkö toi, pystytkö sä ottaa ne paskat? Kyllä mä pystyn. Siinä on sit Rare Jade välissä. Jos sä menet nyt tekee taidaliin, niin siellä on sit tota, Magnus ja vähän matkan päässä. Siellä alussa. Lähden Bruegrissaan. Mä tein oman tota, uuden summin. Tekee mut ihan vitusti tämä kentää plus yksi frispulsi. Vähän huonoa aikaa kyllä.
pitkään tää ollut tässä saatana. Kuoliko toi taas vai? Joo. Perkele. Koit edes submerke saa haettua mun. Tai ei submerke, kun tuota... QS. Joo, mä voin sen QS mulla tehdä. Teet yli joku Shadowi tai jotain vastaan. Mitäs joskus vaan solo tämmönen ressi, kun tää menee aina ihan vitus kikkoille tossa. No, tästä tuli nyt mulle hyvä solo ressi. Hei, tee Templaria on mulla se start, tai se alku tota chapteria. Siihen on vitu hyvä tähän plus ykkönen. Ei siinä, on ensimmäinen tällä hetkellä. Rangerilla pystyis varmaan voittamaankin vielä. Kun ei pelasta. No voit tehdä senkin tietty. Mä tässä setre. Juu, mä pystyn tyyli saman tekemään plus ykkönen, kun mä saan sen scepterin vaan. Mä voitan etsiä letkin waypointin, jos mä tuun. Itseasiassa mä voin tulla niitä, onks sä taunis jo? Ko? No, täytyy myydä tavaraa muutenkin. Sieltä plus yks. Fire, trappi ja flame totem. Puuttuu enää QS. Niin tepet mulle vaan brutuksen ja mervi, niin mä ehkä voi voittaa. Juu, onnistuu ihan hyvin. Sä saat sit tyyli juostata sin sykkösen entranselle tai johonkin. Sä saat siin kato expoa samalla vielä. Mitäköhän mä pelaan? Tekis ihan vaan bobi. Vitun kova saada se QS tässä pian. Ja movement speed bootit, kun niitä ei kerran vielä oo. Hei vittu, siellä on kuka tota no sleep, onks Morse no sleep powered? Onks se sen nimi? Ei. Koska siellä on kaksi tota marauderia tällä hetkellä top 10. Meitsi aika selkeä tota. Itse asiassa siellä on kolme marauderia top 10.
mä oon aika selkeä eka vitsi tällä hetkellä. Niinhän jos sulla tippuu joku item, missä on dexia, niin ota talteen. Mä tarviin. Tarvin aika piankin itse asiassa. Niin, pitäisikö mun mielestä mennä itse soloon se QS vai? Ei vaan. Mä menisin, kun mä saan tuon waypoint tuolta prisonista. Tai climbilta varmaan riittää. Mulla tippuu sit muuten rare kuiveri. Otin talteen. No, säästä. Ostaa joku TP:kin. Teppä ilmi ku kerkeet. Saadaan tehtyä sulle. Sullekin ne QS-pia. Mä lähden nyt juoksemaan sinne. Mors kuoli muuten. Ja voisit mennä vetää marra vieläkin. Ihan kova. Sokeu. Nice. Mä lähden vetään sitä paskaa nyt. Onko sulla ghosti waypointtia? Ei mulla mitään. Okei, oot mun TP ja mä varmaan jotain. Ei pitäis mennä kauaa kyllä, että mä oon siellä. Itse asiassa tuu vaan tähän mun instanseen suoraan. Täällä kuolee kaikki niin nopeasti. Saat luuttiin samalla. Juu. Sitten kun tuut, niin tuut alareunaa pitkin, mutta siellä olisi muutama exile matkailu varmaan. Mä saan varmaan expakin hyvin. Freezing Pulsissa on yli 100 tepsiä tällä hetkellä. Mene tauniin tai johonkin. Mä lähden mennä just nyt pois. Tällä kuolee. Annas mulle se QS, niin mä pääsen vetää vauhdille teille. Ei pitäis mennä kauan, että on pruutuksella.
pitää lyppi. Juu, pistä vauhtiin. Meni just upperi meinaan. Kauan veikkaat, et sul kestää siinä? Mä en oo vielä mutsilees. Niinku sä et varmaan ottanut waypointtia sit mun portista? En mä muista. Mulla on kyllä portteja, että mä voin jeesa antaa sulle sen waypointin nyt saman tien, mutta... Mä olen siinä. Okei. Okay. Mä koitan expaa tässä vähän. Sano ku oot. Tiedät suurin piirtein. Tää on niin paska tappaa mit Aistotin ja Tiretrofit tässä alussa. Joo. Pitää selvitä hengissä joten. Ehkä mun olisi pitänyt sitä kuossa antaa. Joo, mulle ei tullu mieleenkään, että sä et pääs eteenpäin siihen. On yksi klyppi. Joo, etköhän se kerkeä. Faks. No, nyt en varden, just löysin vardenssi. Exile, jos sais vaikka Jaden. No voi vittu. Kuoli. Tupla Lightning Exile. Beatrice, kun oli sitä kuossa, niin mä en saanut sitä tarkoittaa. Rip. Rip, rip, rip. Tän saatana. Se on aina vitun behärtää. Se on kyllä aika homo. No, kiitos kuvessista. En mä nyt noit pisteet tarvittu siihen. Vituttava kiireeni kotiin tän paskan takia. Eiköhän mä tästä jonkun Totala. Ykkösen ehkä vielä nappaa. Riippuu vähän. Juu. No, kunhan joku maran, niin voittaa se morsi, niin mitä muuta. Se kuoli. Teekö se rirollan? Mä en tiedä, se ei mun friendlista. Sä voit kertoa mulle, mitä se tekee tällä hetkellä. Joo, kyllä mä, jos mä pysyn elossa, niin eka vitsi tulee ainakin. Mä koitan lähteä nyt russaan ihan vitusti. On se näköjään lower prisonissa. On kai kun kuratta. On pelaa sen kaa. Joo. Mikä leveli se on? En tiedä. Vasta joku 7. Olokka on, sehän on sun friendlista, eikö se oo? En mä jaksa laittaa klienttiä päälle. Aha, artisan box aika. GG tässä rassissa. Katoksä se streamii vai? Juu.
kaveri Rathis. Tämä mun viimeinen kuolema oli kyllä niin päässä, että siinä oli kaksi Stormcall Exile ja sitten jostakin tuli päässä. Ei siinä oikein voinut mitään. Joo, se on aika perseessä kyllä, että tällainen parit tietyt yhdistelmät on vaan niin vitun toi rippi. Morsin loot filter on jotenkin niin erikoinen, kun tippuu jotain rastiksässä, niin tulee kaikki oranssilla. Joo, no se on vitu AIDS. Tietty jo sitten on sinut sen kanssa. Ei se ehkä tommosessa jossain sigissä se ei niin huono tämä. Itse vaan flame tässä saadaan kaikkien läpi. Ainoa miinus on se, että mä en pysty splittaamaan Sinssiä Weaveriin. Niin. Siinä menee vähän aikaa. Tappelen nyt Mervin kanssa. God, this mana problem. Hue. Eka Mervi. Juu, mä tänne lähtettäis. Moro. Kiitti, kun pelasit vähän aikaa edes. Toi toinen kuussa auttaa paljon. God, really? Did I just do that? Oh my god, I need blue. Shit. Actually, I can live with that. Later on.
go YOLO. Three link, that's what I need. That is amazing. I can have so much damage with that. We go resist. Rip Gucci. Rip Gorata. Not need that anymore. Actually, I can chrome that for another plus one because that's the nice implicit. Ooh, ball
spark, maybe? Nope. Siren Bond. I guess. Ah, no. Fuck it. I'm gonna use Fire Flame Totem. So I'm gonna have added lightning, faster casting flamed firestorm. It's going to be amazing. Might just take all this, sell it. That's bad. It's so bad it hurts. I needed that so much. ID, not gonna YOLO it, not at this point. Nice. I actually needed the second one. Mm-hmm.
Damn you! This was my first entrance. I hope it's not there, because I didn't check it. I'm gonna get first 17 here. Yep. So many people dying. Why? Rise is second overall. Kind of want 18 right like from here for the better flask and faster casting on my firestorm obviously, but it's fine if I don't get it. Also I think I need to start looking for upgrades on my gear. So much XP for that. Okay, I need a blue somewhere. Because of fast cast flame dash would be nice. Please continue. Nice. Sup, boys. There we go. 15 minutes of this. Skip everything, kill blues, whites. That is my plan. Can I transmute it? Yes, I can. So I'm gonna go ahead and craft my... That's not what I wanted, but... guess we take it. Virus is really bad. Ripping. Damn you, Rise. Shit, that was nasty.
Actually, I have the waypoint, I can do this. Man, he's so close. He's so close! So close all the time. Oh, fuck. Now he passed me, pretty sure. Yeah, next split he will. Oh, yeah, there it is, that level. Where's my blues? Getting some good density.
I could yellow that box, but I'm not going to. YOLO! That was a good YOLO. Risky YOLO, but it was a good YOLO. That one box right there gave me the first level 23. Hello, Firestorm level up. Ah, he's getting to me. Well, nice layout reading skills. I have to keep a Quicksilver up all the time because that's my all my resist basically. Can I kill these because I have like 4 exiles behind me? YOLO! Oh. Oh, game. I like you today. Okay. What? 2 magic boxes in one instance? Okay.
Rip. Almost 100k difference. Ouch! Run, witch. Oh, haste and Magnus and two Antelinaporos. Pretty sure I won't. Unless I die like now. Oh, I also have to log out the moment the league ends, because I can die after the end. Come on, give me one blue back. Or Magnus. And Igna. Spider is gonna hit me. Ugh. Oh, I lost. Wow. Did I actually lose it? Wow, that was close. That was close. Oh, that was a good race.
fresh meat. Rividi, thanks. Hello. It was a lot of fun. I enjoyed this race. Again, I fucking love this race. Thanks for watching, guys.